Hyvää päivää. Sivistys ja edistys, ne on isoja kysymyksiä. Meneekö se silleen, että sivistystä mittailee ne tulevat sukupolvet meidän jälkeen elävät? Ja jos heillä on elämän edellytykset oikein loistavat, niin meillä on ollut melko sivistynyttä meininkiä ja menoa. Mites toi edistys? Meneekö edistys sillä tapaa, että kun on vähän älykkäämmät värmeet ja systeemit ja mehevämmät näytöt ja kuviot, niin sitten ollaan päästy eteenpäin? Vai määrittyykö loppujen lopuksi edistys sen välillä, kuinka paljon me pystytään fokusoimaan meidän hyvän elämän tavoittelua asioihin, jotka aidosti tuottaa meille enemmän merkityksellistä ja arvokasta elämää? Jos sen näin ajattelisi, niin siitä avautuu isot mahdollisuudet, koska nyt kestävyyshaaste on siinä, että meidän hyvän elämän tavoittelun tavat on kovin materiaali. Ja nyt jos me tehdään nopea inventaario meidän elämästä, mitkä on ne hienoimmat hetket tähän mennessä, niin ne ei palaudukaan tällaisiin materiaalisiin kysymyksiin. Ja nyt ne kysymykset, jotka on aineettomia, niin ne on luonteeltaan sen tyyppisiä, että niitä voidaan lisätä aivan loputtomuuksiin. Niissä ei ole mitään rajoja. Kun taas tällaisella aineellisella lisäämisellä on yhden planeetan rajat, haluttiin tai ei. Joo, no mutta tästä se lähtee kehkeytymään. Nyt mä ensin lyhyesti esittelen tällaista aikalaiskuvausta, miten me tähän hetkeen tultiin, tähän maailmanmenoon, missä me suomalaisena nyt ollaan. Sitten katsellaan ennakkoluulottomasti suuntaa tulevaisuudelle ja vielä vähän tarkemmin, että jos me uskaltauduttaisiin toisenlaiseen kurkottelemaan oikein avarakatseisesti, niin saattaa olla, että me löydettäisiin sellaisia maailmoja, jotka antaisi meille elämän poltetta enemmän kuin se elämä, mihin me on tähän mennessä totuttu. Kuka sitä vastustaa? Jos elämässä olisi vähän enemmän iloa, tai vähän enemmän tyytyväinen, tai jos ihmisten välillä olisi pikkasen enemmän luottamusta. Itse asiassa, onko siinä se ratkaisu? No mutta nyt tämä aikalaiskuvaus lähtee rakentumaan sieltä sotien jälkeisestä maailmasta. Mehän oltiin oikeasti vielä 1950-luvulla äärimmäisessä köyhyydessä. Jos oli koulu, niin välttämättä koulu ei päässyt, koska lapsilla ei ollut talvella kenkiä käytössä. Mutta sitten me päätettiin, että me irtaannutaan äärimmäisestä köyhyydestä. Me puhallettiin yhteen hiileen sillä tapaa, että 1952 lähti viimeinen sotakorvausjuna liikkeelle itään. Ja 1960-luvulla meillä oli kutakuinkin lounas itsestäänselvyys. Katto pään päälle löytyi. Itseään pystyi kehittämään. Eli koulutuspalvelut alkoi olla käden ulottuvilla. Ja terveydestäkin pystyi huolehtimaan. Sitten me on siitä jatkettu samaan tyyliin. Ja nyt jos katsot maaliskuuta 2018 Suomen viralliset tilastot, voit havahtua siihen, että kuluttajat arvioivat kotitaloutensa rahatilanteen paremmaksi kuin koskaan. Me eletään äärimmäisessä materiaalisessa yltäkylläisyydessä tämän päivän Suomessa. Mutta sitten jos me kysytään isommin, jos se edistys olisikin sitä, että elämänpoltetta olisi tullut vähän lisää, niin itse asiassa, vaikka bruttokansantuote kolminkertaistui sieltä 60-luvulta tähän päivään tultaessa, niin meidän kokemus siitä, mitä elämä maistuu, ei ole enää parantunut. Tämä sama on todettu toteutuneeksi lähes kaikissa länsimaissa teollistuneissa yhteiskunnissa. Eli sen jälkeen, kun ihmisen perustarpeet on jo helppoja tyydyttää, se elämän polte, se elämän mielekkyys ei enää parannukaan niillä samoilla keinoilla. Mutta nyt tosiaan se meidän keskeinen ongelma ei taida olla äärimmäinen köyhyys, vaan jonkinlainen ihan toisenlainen olemassaolon haaste. Ja löydetäänkö me siihen ratkaisuja? Se on nyt se, mistä ehkä sitten määritellään se, ollaanko me aidosti sivistyneitä. Ollaanko me aidosti päästy edistyksen ytimiin kiinni. Eli mikä olisi
Suomen suunta seuraavalle 100 vuodelle, jossa menet teknologiaseminaariin, siellä kerrotaan, että suunta löytyy pilkkaamasta tietoliikenneteknologiasta. Siitä, että kaikki on kytkeytyneenä internettiin. Siitä, että meillä on virtuaalista todellisuutta käden ulottuvilla. Meillä on uudet talouden muodot saatavilla. Ja siitä, että meillä on keinoäly maksimaalisesti käytössä. Mutta, hyviä asioita ehkä, mutta ne on kuitenkin vain välineitä. Mitä näillä välineillä pitäisi saada aikaiseksi? Se on nyt se kysymys. Jos sitä kysytään, niin sitten kerrotaan meille, että se on talouskasvu, mitä niillä saadaan aikaiseksi. Se on parempi tehokkuus, parempi kilpailukyky tai tuottavuus. Mutta eikö nämäkin kaikki ole välineitä johonkin? Mikä on se ylevämpi huominen, mikä näillä välineillä pitäisi saavuttaa? Se on nyt se kysymys, joka loistaa poissaolollaan ja varsinkin vastaukset. Eli meillä keskustelu edistyksestä ja sivistyksestä on välineellistä keskustelua. Me ei päästä kiinni siihen, mitä niillä välineillä pitäisi saavuttaa. Sitten me ihmetellään, kun eikö meillä ole tehokkaammin toimiva yhteiskunta kuin koskaan, meidän kilpailukyky on parempi kuin koskaan, meidän tuottavuus on parempi kuin koskaan. Eikö näiden kaikkien tekijöiden pitänyt tuoda väljyyttä lisää? Mihin se katosi? Mitä on edistys? Mitä on sivistys? Mä väitän, että nyt tämä päivänpolttava kysymys on tässä. Me eletään äärimmäisessä yltäkylläisyydessä, mutta meidän elämältä puuttuu suunta. Me koetaan merkityksettömyyttä ja tarkoituksettomuutta. Ja miksi me koetaan merkityksettömyyttä ja tarkoituksettomuutta? Se johtuu siitä, että me edelleen toimitaan ikään kuin meidän haaste, joka pitää ratkaista, olisi äärimmäinen köyhyys. Me eletään ikään kuin meillä olisi rahat loppu. Vaikka köyhinkin suomalainen kuuluu maailman vauraimpaan 10, jos otetaan huomioon kirjastopalvelut ja terveyspalvelut, joita hyvinvointiyhteiskunta hänelle tuottaa. Tämä, että me toimitaan ikään kuin ongelmana olisi äärimmäinen köyhyys, vaikka ongelmana on se, että elämältä puuttuu hyviä syitä elää. Eli jonkinlaiset merkityksellisyyden kysymykset on se keskeinen haaste. Tämä kaikki on tuottanut sellaisen tilanteen, että meillä jäi vuonna 2017 joka päivä 9 keskimäärin 45-vuotiaista työkyvyttömyyseläkkeelle. Alle 30-vuotiaiden eläköityminen on lisääntynyt 3% viimeisen 10 vuoden aikana. Mikä kansantalous kestää tätä? Eli nyt oikeasti meidän pitää ratkaista kysymys siitä, mikä tekee elämästä elämäsi arvosta. Aristoteles tämän ratkaisi niin, että hän kertoi, että jos sinun puuttuu jotenkin syy herätä uuteen päivään, niin sinun kannattaa kysyä vähän, että mitäs tämä maailma eniten tarvitsee. No, mitkä on tällä hetkellä planeetan keskeisimmät ongelmat? Kyllähän me ne tiedetään. Aristotelaiseen henkeen sitten mun pitäisi kysyä itseltäni, olisiko mulla jotain tarjota näiden asioiden suuntaisesti. Ja jos on, mun ei kannata jäädä ajattelun tasolle, vaan ryhtyä tekemään tekoja. Ja kun mä teen tekoja, jotka jatkuvasti on ratkaisujen hakemista niihin kysymyksiin, jotka tällä hetkellä on päivän polttavia. Ja mun osaaminen palvelee siis tällaisia päivän polttavien ongelmien ratkaisuja. Mulla on syy herätä uuteen päivään. Mulla on tarkoitus mun olemassaololla. Mä saavutan jopa flowta päivittäin, tai ainakin viikoittain. Eli mä teen asioita, joissa mä oon omimmillani. Mun parhaat kyvykkyydet on ratkaisemassa niitä haasteita, joita tämä aika meille asettaa. Näin syntyy merkitysnäköaloja elämään, kuten Charles Taylor ehkä asiat kuvaisi. No itse asiassa kyllä tätä nyt tehdään. Meillä on jo koko hyvän elämän konsepti määrittymässä toisilta näkökulmilta. Eli me ollaan pikkasen jo annettu periksi elintasopuheessa ja lähdetty hakemaan elämänlaatua. Eli me ollaan pikkasen siirtymässä materialismista tällaiseen jälkimaterialismiin. Eli tällaisesta aineellisen maksimoinnista aineettomien elämän päämäärien maksimointiin. Ja nyt jos tämän viljelisi puhtaaksi, tekisi tällaisen dikotomisen esityksen, mistä tässä on kyse, niin se voisi olla
jotain tämän tyyppistä. Ollaan siirtymässä tällaisesta vanhan teollisen ajan yhteiskunnasta tällaiseen tulevaisuuden kestävään yhteiskuntaan, joka rakentaa hyvän elämän tavoittelunsa aineettomien päämäärien varaan. Siellä kuluttaja onkin muuttunut aktiiviseksi toimeliaksi kansalaiseksi. Kaikki on itse asiassa tuottajia, tuottamassa toisille ihmisille hyvän elämän aineksia. Elämän tarkoitus ei ole enää materiaalisen vaurauden maksimointi, niin kuin silloin vanhassa teollisessa yhteiskunnassa, vaan nyt elämän tarkoitus on arvokkaan elämän tavoittelu. Ihmisten välisen luottamuksen rakentaminen, mielekkyyden löytäminen jokaiseen hetkeen. Eli jonkinlainen tällainen täydempi ihmisyys. Aivan selvää, että tällaisessa yhteiskunnassa jätekäsitettä ei tarvita. Kaikki on raaka-ainetta ja se kiertää. Myrkyt otetaan vaan pois kiertämästä. Mutta onko tämä nyt sitten utooppista puhetta vai onko tämä reaalinen mahdollisuus? Ainakin se on selvää, että tämä esitystapa on dikotominen ja turhan kulmikas. Mutta jotenkin tässä ehkä se kestävyyshaaste ratkaistaan. Jotta se saataisiin ratkaistua, niin meidän täytyy kurkotella toisenlaisen. Sieltä toisenlaisesta löytyy ne tavat yhdistää tuollaista vanhanaikaista teollisen yhteiskunnan hyvinvoinnin tavoittelua tällaiseen modernimpaan jälkimateriaaliseen hyvän elämän löytämiseen. Meillä kaikilla on käsitykset tästä ympäröivästä todellisuudesta kovin keskeneräisiä, vajaita, jopa harhaisia. Ja sitten meillä on vielä tulkinnat toistemme väleissä. Eli kun mä yritän tässä selittää jotakin, niin mulle se hahmottuu vaikka nyt sitten tällaisena amebamaisena. Sä kuuntelet ja mielät sen neliöksi. Sun vieressä on ehkä tyyppi, joka mieltää tämän kaiken kolmioksi. Vielä ihan helposti me löydetään tulkintoja, jotka on aika pyöreitä tästä samasta asiasta. Onko nämä kaikki siis tosi? Konstruktivisti sanoisi, että kyllä. Jokainen luo oman todellisuuden tulkintansa ja se on tosi. Subjektiiviset tulkinnat ovat tosia. Mutta sitten kun se tuodaan sosiaaliseen tarkasteluun, ehkä todetaan, että kyllä nämä vähän pyöristyy toisiaan kohti. Eli nämä tulkinnat rikastuttaa toisiaan. Ja niinpä varmaankin, jos me halutaan avartua omasta boksistamme ulos ja löytää pikkasen pitävämpiä ankkurointikohtia siihen maailmaan, jossa me eletään, niin meidän täytyy heittäytyä todellakin rikastavaa vuoropuhelua keskenään. Meidän kaikkien tulkinnat on keskeneräisiä ja vajaita, mutta me saadaan niistä vähän täydempiä ja pitävämpiä, kun me haastetaan ne omat tulkintatapamme. Ja sitten vielä, ehkä meidän täytyy ottaa maksimaalisesti käyttöön mielikuvittelua. Valistuksen ajan iso anti oli se, että rationaalisuudesta tuli käyttövoima hyvän elämän tavoittelussa. Mutta nyt pahimmillaan me rationaalisessa hyvän elämän tavoittelussa jäädään jyystämään tuttuja latuja. Eli me vaan pikkasen asioita tehdään paremmin, kun olisi ehkä kokonaan pohtimisen paikka siinä, pitäisikö tehdä täysin eri asioita, kokonaan parempia asioita. Ja nyt voi olla, että sekään ei riitä, vaan pitäisikö hakea ihan kokonaan ihmisen positio suhteessa muuhun olevaiseen uusiksi. Jos katsot uusimpia kalatutkimuksia, siellä helposti löydät sen tyyppistä faktaa, että kalat tunnistavat toisensa yksilöinä tai kalat siirtävät kulttuuriperintöä sukupolvilta toisille. Tai sitten jos tutkit uusia kasvitutkimuksia, sieltä saattaa tulla aika nopeasti silmille sen tyyppistä informaatiota, että kasveilla on aistillisia ominaisuuksia. Koivikko saattaa siirtää informaatiota mullan alla sellaiselle koivulle, joka on joutunut pulaan, ja ne pyrkii auttamaan, että se selviäisi siitä olemassaolon haasteesta. Eli meillä on todella paljon älykkyyttä ympärillämme, ja voi olla, että se meidän olemassaolon elinehto itse asiassa on siinä, miten me suhtaudutaan muuhun olevaiseen. Koska jos me ruokaa halutaan, tai niin kuin meidän pitää saada, jos me elossa halutaan olla, niin pölytykset täytyy ottaa todesta, ja pölytysten jatkuminen. No, NASA käynnisti robottipölytysohjelman tuossa. Mutta toisaalta, jos hyönteiset pölyttää meille ilmaiseksi asioita, niin ehkä se olisi taloudellisesti fiksu vaihtoehto. Eli toisin sanoen, pitäisikö meidän haastaa itsemme näistä omista bokseistamme ulos radikaalilla tavalla sillä tapaa, että me päästäisiin tottumusten latuurilta puuterilumelle ja uskallettaisiin haastaa
ne meidän tulkinnat, jotka on väistämättä keskeneräisiä. Jotta tähän pääsisi, niin meillä on hyvin väkivallaton keino, se on taide, jolla me pystyttäisiin ehkä saattamaan itseämme toisenlaiseen. Kun sä menet katsomaan puhuttelevan näytelmän, se haastaa sun historian hyväksyen ja todesta ottaen sut väkivallattomasti toisenlaisen ajatuksen. Ja sitä kautta me voidaan ehkä löytää jotain ihan uudenlaista meidän ajatteluun. Sama tapahtuu melkein minkä tahansa taiteenmuodon avulla. Musiikki saattaa sut sekunnin murto-osassa johonkin maailmaan, joka on osa sun historiaa ehkä, mutta jotenkin ehkä uusilla tavoilla. Nämä on mahdollisuuksia, jotka meidän kannattaa ottaa todesta, mutta samalla pidetään kiinni siitä järjestelmällisyydestä, siitä faktaperusteisesta ajattelusta, jonka valistuksen perintö on meille antanut. Mutta liitetään siihen assosiatiivista ja mielikuvitteluun tukeutuvaa ratkaisun hakemista, koska meillä on isoja haasteita siinä, miten me taataan tulevaisuus, joka on elämisen arvoisen elämän varmistamista. Mutta nyt jos tätä lähtisi kiteyttämään, niin kiteytyykö koko homma siihen, että itse asiassa toisen aseman asettumisessa on ratkaisu kaikkeen. Nimittäin, jos mä pystyn kuvittelemaan maailman sun näkökulmasta päin, niin mähän silloin jo haen jonkinlaisia toisenlaisia tulkintoja. Eli mä oon uskaltanut tulla mun boksista, mun maailmantulkinnasta ulos. Mä oon uskaltanut haastaa mun tavan olla olemassa. Sitten samalla mä oon ehkä huomannut sen, että mullahan on jonkinlaisia velvollisuuksia sua kohtaan. Eli jos mä pystyn asettumaan sun asemaan, niin silloin meidän välillä on moraali. Ja itse asiassa, jos mä näen maailmaa sun näkökulmista päin, ja mä pystyn samaistumaan siihen, kuinka sä maailman koet, niin vähän samalla ehkä löydän uudenlaisen merkitysnäköalan mun olemassaolo. Eli löydän jonkinlaista tarkoituksellisuutta siihen, miksi mä oon olemassa. Ja tällä tapaa, kun me tunnistetaan toistemme erinomaisuuksia, me pystytään ehkä olemaan paljon enemmän kuin mitä me pystyttäisiin olemaan yksin. Ja se on aina jotain hyvin voimallista ja edistykseen viittaavaa. Mitä meille jää, jos meiltä poistuu elämänilo? Mitä jää, jos tyytyväisyys häviää? Tai jos ihmisten välillä on pelkkää kyynystä? Ei niin rakenneta menestystä. Ei niin rakenneta sellaista yhteiskuntaa, joka liitää ja jossa on jokaisella mahdollisuus elää omanäköisesti. Sillä tapaa, että kuitenkin kansalainen liittää omaa elämäänsä muiden elämään rikastavasti. Kanadalaiset muuten tutki, että kuinka paljon se on rahassa, jos luottamus häviää. Ja ne totesivat, että pelkästään se, että jos ei ole varmuutta, että kun lompakko putoo, se päätyy mulle takaisin. Se jo tarkoitti 30% palkanmenetystä. Tai sitten, mitä jos mä pystyn varmasti luottamaan, että kun mä joudun pulaan, niin mua tullaan auttamaan. Olipa elämäntilanne mikä hyvänsä, aina löytyy kantavia voimia, ihmisiä mun lähipiireistä tai niistä yhteisöistä, joihin mä liityn elämässäni. Tämä rahaksi muutettuna olikin sitten jo kotitalouden tulojen kolminkertaistamista vastaava summa. Eli nämä asiat, mitä me ei mitata missään meidän edistyksen mittaristossa, nämä itse asiassa taitaa olla niitä, joiden varaa meidän kannattaa lähteä menestyviä yhteiskuntia rakentamaan. Eli edistyksen mittaritkin täytyy haastaa. Kaikki, mikä elämässä on arvokasta ja merkityksellistä, taipuu vain vaivoin numeroiksi. Kiitoksia.